Musavisa jälleen. Aivan ensimmäisenä kiitokset kaikille teille siellä kotona runsaasta osanotosta. Tämä Musavisahan on siis koko perheen jännittävä musiikkitietokilpailu, jossa sinun täytyy tietää, mitä maata seuraava musiikkinäyte edustaa. Hyvä. Ja tänään meillä studiossa on Suomen joukkue! Tervetuloa pojat! Myös te siellä kotikatsomoissa todellakin voitte osallistua tähän kilpailuun. Jos olette samaa mieltä studiojoukkueen kanssa, kirjoitatte korttiin kyllä. Jos olette eri mieltä, kirjoitatte ei. Helppoa. Hyvä. Ja palkinnot. Hannu, ole hyvä. Kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan jälleen aitoja, oikeita, rehellisiä kummeli-teepaitoja. Olemmeko valmiita? Aloitetaan. Så rolig, min pappa, så vacker, min mor. Och här i Norrland vi alla bor. Jag tycker om Lennart, han tycker om mig. 5 gånger på dagen måste tvätta sig. En flaska brunkola, sötbakeri med. Från Malmö till Stockholm, vi är alltid på väg. Jag tycker om Lennart, han tycker om mig. 5 gånger på dagen måste tvätta sig. Jag tycker om Lennart, han tycker om mig. 5 gånger på dagen måste tvätta sig. No niin, siinä oli tämänkertainen sävelmämme. Siellä taitaa Suomen joukkue olla jo valmiina. Mikä on Suomen joukkueen vastaus? Kanada. Selvä. Siis ohjeet on annettu, kortti postiin, tapaamme jälleen viikon kuluttua.